Mun mielestä kirjoittaa voi vain, jos myöskin lukee. Ja lukee mahdollisimman laajasti, lukee kaikkea, mikä itseä kiinnostaa. Joskus ehkä semmoistakin, mikä itseä ei välttämättä hirveästi kiinnosta, koska siitäkin voi oppia monenlaisia asioita. Mutta siis lukeminen on mun mielestä kirjailijan perustyökaluja. Se myöskin se stimuloi mielikuvitusta, joka on kirjailijan kaikkein tärkein työkalu mun mielestä. Ajattelen kirjoittamista hirveän pitkälle käsityöammattina, joka on mahdollista oppia ainakin jossain määrin tekemisen kautta. Et totta kai siinä voi olla sit eroja, että miten pitkälle siinä pääsee ja miten pitkälle oma motivaatio riittää sen opettelussa. Mutta siinä on paljon semmoisia asioita, jotka on niinku työvälineitä, jotka on otettavissa harjoituksen kautta haltuun. Sitten kun tuntuu, että jotenkin niin kun itse henkisesti kestää sen, niin on hyödyllistä etsiä palautetta joltakulta. Sitä voi pyytää ystäviltä, sitä voi pyytää esimerkiksi kirjoituskurssin pitäjiltä, mutta kaikkein olennaisinta on mun mielestä niin kun oppia etsimään palautetta, oppia kuuntelemaan sitä, oppia erottamaan siitä palautteesta ne asiat, joista on oikeasti itselle hyötyä ja sitten myöskin taas toisaalta ne, mistä välttämättä ei ole. Eli siis lukeminen, kirjoittaminen ja sitten jossakin vaiheessa palautteen etsiminen on ne kolme neuvoa, jotka antaisin. Loistavaa. Kiitos Enne. Kiitos.